Terve tervaperseet! Tällä kertaa pelataan Amnesia Custom Storya nimeltä Dark Room! Tää on helvetisti hehkutettu. Aika moni tätä ehdotti. Kiitokset menee Urdok 123. Jos tää on niin pelottava kuin mä luulen, että tää on, niin mä tuun vihaan sitä jätkää ihan saatanasti. Lyhty ei oo. Memento ei oo. Notei ei oo. Diarrhea ei oo. Eikä myöskään päiväkirjoja. Saisinko mä se auki heittelemään sitä näin säkeellä koko ajan? Hei oikeesti! Kato tota! Aivan täysin pimeä. Mä en mene tonne. En mene. Joo! No, tonne nyt en ainakaan mene vittu. Jaa, no voi. Huhhuh. Se olikin vaan tämmönen. Varmaan tääkin. Paitsi täällä on pissaa. Jaha. No niin, löytyi Ei! En halua ottaa sitä avainta. Tää on niinku just tällainen. Vitun täydellinen triggeri. Ei helvetti. Ota avain. Ei vittu, näistä huoneista tulee ihan sellainen jotain. No, nää on oikein tehty tällä, että täältä tulee jotain. No se on joka ikisen ove. Paitsi jos se tulee tuolta. Missä tapauksessa mun pitäisi juosta näihin nopeasti. Voi vittu! Noniin, taas. Taas. Picked up. Picked up mitä? Onpas tylsää. Ne siis nää kohdat oikein huutaa sitä, että tässä tulisi jotain. Mitään ei tapahdu. Ei vittu, tässä on joku aivan ultimate sellainen, että mä paskon housuuni. Tää on niinku just tehty sitä varten. Se hirveä satana se niinku tension tässä alussa. Et mitä tulee tapahtua? Sit sä oot lopuksi silleen, ei mitään tuu tapahtua. Sä päästät sun vartios alas. Ja sit tulee aivan jäätävä joku satana säikkypaska. Just siellä meni. Mitä vittua? Mikä vittu tää nyt on? Mikä vittu tää nyt on? Sillä on trollface! Ei vittu. Ei eikö tänne ei sinne pääse? Nyt määrällään sua! What you gonna do? Aha, se loppu. Mennään tänne sit. Really? I have to look at this crap. Mitä? Mitä? Ei, se on lukos! Vitun nian kättimen pois! Don't piss off the morso. Mä en näe mitään. Turpake! Lopu jos! Noniin. Mitä? Ei tää tapahdu edes mitään! Vitun musiikki. Päästä irti! Mä haluun pelata. Hi, kids. Mitä? Oh, come on! Me muu on vittu pedofiili! Oi vittu! Mä oon 22-vuotias jätkä, miksi sä seuraat mua? Hi, kids! Legendaarinen rölläysstory. Bro. Mä kävelen lähemmäs, niin toi lentää auki. No!
paskaa! Peanut butter jelly time! No kun siis mä pelästyin siksi, koska mä olin tarttumassa siihen, niin siinä vaiheessa vastlens aukee. Nyt onko rape time eikä mikään peanut butter jelly time. Rape time! Mitä täällä pitää tehdä? Hiljaa! Onko se vähän derppaa? No niin. Lorpepikööri on nakertaan tai. Tässä ei erikseen vittu mä. Musiikkivolume. Kaikki kuolee. Sulla on pari tuolia siinä edessä, sä et pääse läpi. Mä heittelen sua tuoleilla. Niin nyt sä osaat seurata vaikka kuin saatana hyvin. Tossa. Ota se! Ei kun hiljene! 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 Make it stop! Oh thank God! I'm a fire in my labor! Ei! Voi sit sä rikrollaat! Ei vitu! Mä etsin tän saatana tekijä ja kurista se vittu. Mä vedän sieltä kivekset rusetille. Ei saatana! Never gonna give you up, never gonna let you down.